tuolle alueelle. Poika Sauno! Eli Jyväskylän urheilun suora nettilähetys käynnissä. Ja myöskin tässä kanavalla nyt. Kyllä siellä Teemukin löytyi. Teemu ja Koivu saapumassa pikkuhiljaa tonne lavalle. Vielä ehtii musiikkia soittaa. Niin tää poika on niin lähellä, että pistetään poikasauno oikein reilusti. Tiedättekö mitä kohta saapuu? Elikkä poika, huudetaan poika lavalle! Mutta ei huudeta sitä vielä, koska otetaan meidän kotikylän mahtavia miehiä tänne lavalle laulamaan kaunista maamme laulua. Kaikki saa yhtyä siihen. Arvoisa juhlakansa, toivottaa tämän lavalle tervetulleeksi Toni Nuotia! Suomi synnymaa, soi sana kultainen. Ei Laaksoa, ei Kukkula, ei vettä rantaa rakkaampaa kuin kotimaa tää pohjoinen. Ja sitten vaan meteliä lisää. Nimittäin seuraavassa saadaan tuolta toi yläkamerakin messiin ja sieltä tulee Koivun Mikko, Lassilan Teemu. Siellä takarivissäkin vaan kättä ylös ja kättä yhteen. Ei tämä kauhean usein tapahdu, että niin paljon on tähän kirkokellot soi. Siinä se on täysin virheetön, täysin klommoton